Eli tosiaan Sergei Eremenko palasi takaisin, laina purettiin ja mies on nyt sitten Spartaks Jurmalassa siellä isoveljensä Aleksei Eremenko juniorin johtamassa joukkueessa takaisin. Muita poissaoloja, Mosa tänään pois sekä sitten se ehkä isoin ja aika mielenkiintoisella pelikielolla oleva Ulinak, joka sai tosiaan keltaisen kortin tuossa edellisessä VPS-ottelussa. Erittäin mielenkiintoinen ottelu ja näin se käänti. Sitten pallo on kokenut loistava pelimies Mehmet Hetemay. Tolonen. Eli tulee Tolonen tähän palloon. Tolonen lähtee kokeilemaan kaukaa. Se on ihan hyvän näköinen laukaus. Sen Myllymäki saa torjuttua, mutta... Salun pitkä vapaa potku tulee sinne kolme valolle. Nyt on sitten Myllymäellä kiire, kun tuulen nopea. Eikov tulee ja tästä tulee rangaistuspotku. Kyllä, tässä tuli Myllymäelle kiire. Se oli pitkä avaus tosiaan. Tuolta SJK on omalta kenttää alueelta. Näin. Batista. Mitä tekee Brassi? Batista pauttiin. Aikkaa pallon yli, laukoo yli ja voi hyvänen aika, mitä draamaa tällä hetkellä. Hyvänen aika, mitä draamaa Kokkolassa aluksi oli. Ainakin nämä kolmepeläminenistä äärettömän epäselvä pilkku. Sitten tulee Batista rankkari ja hän painaa sen yli maalista. Ja tästä menee samantien Myllymäkikin sitten huomauttamaan. Ilmeisesti tuomarillekään sanomassa, että ihan oikein meni. Ilmeisesti tuki alkaa pettää siinä ja sen jälkeen pilkku taivaan tuuliin. Eli tilanteessa 0-0. Tolonen. Hatakka. Hetemay. Natson. Hikoff antaa hyvin sinne open. Malolalle lauko ei mene paljon ohi. Hyvän näköinen tilanne taas. Ja nyt sitten en tiedä, odotteleeko tässä KPV jo vähän puoli aikaa, sillä nyt on erittäin hyviä tilanteita, vaarallisia tilanteita pystynyt SJK luomaan kerta toisensa jälkeen. Mutta KPV kestää. Tilanne 0-0. Jos oikein muistan, niin aluksi TP Seinäjoki ja sitten SJK. Hänen urapolkuunsa ennen Kokkolaan saapumista nyt miehelle jo. Monta vuotta ollut täällä, on nyt viides vuosi Kokkolassa. Sitten tulee Jude Arthurille paikka ja on hirmuinen pommi, minkä Jude Arthur pamauttaa suoraan ilmasta sisään. Sille ei Myllymäki voi yhtään mitään. Se on kova laukaus, se on hieno maali ja vierasjoukkue SJK siirtyy 1-0 johtoon. Sieltä tulee Sivorian heitto. Siihen saa KPV-pelaajat linjassa. Se on hirmuinen pommi. Kyllä siellä Myllymäki vissiin vähän tassujaan väliin saa, mutta vastustamattomasti painuu Jude Arthurin vetomaalin ja se on miehenään kauden ensimmäinen osuma. Kuten siinä rankkarissa. Elhi. Hetemay. Takaisin Elhille. Elhi. Ei lähde vielä keskittämään. Tämä takaisin Hetemaille. Hetemay nyt oli hyvänäköinen tilanne. Malolo tulee väkisestä välistä. Nyt on sitten Tolonen. Tolonen vapaassa paikassa, siellä useampikin SJK on. Pelori vaatii tästä nyt sitten rankkaria. Sitä ei tuomaristo anna. Mutta lähellä oli tosiaan siinä, että Maksimo Tolonen olisi päässyt vapaaseen paikkaan. Ja tässä olisi nyt hyvä paikka tosiaan kotijoukkoille. Tulla ottelussa tasoihin. Tästä paikasta vaan paremmin. Josimov lähtee vauhtiin. Josimov, laukaus on hyvän näköinen, mutta aivan timanttinen torjunta alakulmasta. Mikael Aksalulta aivan loistava venytys siinä Aksalulta. Tästä tulee KPV:lle kulmapotku, mutta olipa uskomattoman hieno torjunta Aksalulta sieltä ihan tolpan juuresta. Tässä se näyttää vielä täältä maalikamerasta. Tällä rauhoittuu sitten SJK pallon hallintaan. Sydarto Hetemaille. Hyvä katko siinä Menalta. Sitten loistavasti Helkemme laittaa Mäkelä vauhtiin. Mäkelä lähtee laidalta tulemaan ja Natson tulee antamaan. Paino loistava syöttö! Aivan loistava syöttö Mäkelältä! Ja siitä iskee pallon maaliin Simo Roiha! Olipa upea syöttö siinä laituri Mäkelältä.
hienosti katkoo siinä. Siinä Mena liukuu tuossa keskialueella pallon katkona, josta Hemke laittaa Mäkelän vauhtiin. Mäkelän keskitys ja syöksy Poskola sitten Roiha. Roiha tinttaa ottelun tasoihin ja tämä Mäkelän syöttö on kyllä aivan, se on aivan taidetta, minkä laittaa kuopiolaislähtöinen Joni Mäkelä. Vaarallinen lopulta tuli, tästä kuitenkin kotijoukko KPV selviää ja nyt Hajerman menee sitten hirveällä itseluottamuksen eteenpäin, laittaa palloa Roihalle. Roiha on jo 16 sisällä. Roiha Hajermanille. Hajerman, pikku tsippi Mäkelälle, hieno syöttö muuten Hajerman. Se lähtee Mäkelän keskitys ja se tekee sen jo toisen kerran, mutta lippu on pystyssä. Lippu on pystyssä ja ei ole totta. Mena tekee jo kolmannen vai neljännen paitsiomaalin putkella. Menalla vieläkin tosiaan se maalitili avaamatta ja hän teet kolme vai neljä paitsiomaalia tässä putkella. Aivan käsittämätöntä. Oliko se paitsio? Nyt on kyllä mielenkiintoinen. Sitä ei ihan sitä kulmaa näe, mutta Mena tulee sieltä takaa kovalla varrella ja Mäkelän keskitys on taas aivan timanttinen. SJK tekee sitten vaihdon. Pallo taakse Jesse Sarajärvi sekä Obed Malolo. Obed Malolo on laukoo, hyvän näköinen on veto. Se pomppaa ikävästi, oi mikä maali! Oi mikä maali tulee sitten Batistalta, mies vetää Saksarilla. Pallon maalin ja se on kyllä aivan upea maali. Siitä lähtee ensin vapaa potku, joka on vaikea pallo. Se pomppaa juuri Myllymäenä nenän edessä ja sen jälkeen kakkospalloon tulee Brassi hyökkää Batista, joka epäonnistui rangaistuspotkussaan heittää siinä Saksarilla tuon pallon maaliin. Noin on se hieno, se on niin hieno maali ja SJK siirtyy toistamiseen tässä ottelussa johtoon, että se on kaunis osuma. Maalintekijänä toinen maali tälle kaudelle Veikkausliigassa Batista. Kova on meteli, hyvä on meininki Kokkolan keskuskentällä, pallon takana Henke. Saako KPV vielä? Tainnutkutakaan vielä voi saada, mutta saako tästä vaaraa laitan aikaiseksi? Hetken, hyvännäköinen pallo tulee sinne keskustaan ja nyt menee sitten kuitenkin. Tällä hetkellä nuo, miten se tyhjät tilat, SJK pystyy täyttämään huomattavasti paremmin kuin kotijoukkue KPV. Menee vähän puskemiseksi tämä kotijoukkueen yritys. Nyt sitten enää Mena alueella. Mena lähtee haastamaan. Tulee kova kontakti siellä alueen sisällä ja tuomari näyttää, että ylös vaan, ei tule pilkkua tästä. Mena ja Benga vääsivät siinä tasaisesti vastakkain ja Mena menee loppujen lopuksi katolle enää ja tuomari näyttää, että ylös vaan. Joko vihdoin KPV saa tästä palkinnona vai pystyykö SJK pitämään? Hemke pelaa sen laille Rauhalle. Rauhalan keskitys lähtee, se on hyvän näköinen, mutta sen puolustaa upeasti SJK ja näin tuomari vihetään pilliinsä. SJK ottaa tästä kolme pistettä. He ottavat myös samaisessa ottelussa Power Park -liigan maljan. Erittäin jännittävä matsi nähtiin loistavissa puitteissa tänään vieras joukkue SJK.